7, oikea M 7. Vasen eri 7, oikea M pirun pitkä. M pirun pitkä 5. Vasen M pirun pitkä. Vasen M pirun pitkä 3. Oikea eri 5. Vasen eri ja oikea loiva 7. Nyppy vasen eri. Siinä nyppy vasen eri 7. Oikea K pirun pitkä K. Pirun pitkä eli jatkuu malta. 150. Vasen eri 7. Vasen K pitkä. Siinä 5. Oikein loiva 100. Oikein eri 100. Oikein loiva pirun pitkä 150. Lyhyt vasen K. Siellä lyhyt vasen K. Ja oikein loiva pitkä 5. Loiva pitkä 5. Vasen eri ja oikein loiva yli pitkä. Jatkuu 7. Oikein eri. Ja vasen K pitkä, eli tuolta näkyy vasen K pitkä 5. Oikein helppo. Ja vasen loiva pitkä 5. Nyppy oikein laita 5. Nyppy vasen loiva 5. Pikkunyppy 7. Oikein M pirun pitkä. M pirun pitkä 3. Pitkä nyppy 600. Siihen hanaa. Hyvä 600. Vittu vammanen tuolla. Vasen loiva tuolla päässä. Mikä? Vasen loiva. Vasen loiva 7. Oikein loiva pidä ja vasen eri aukee lopussa yli. 700. Hyvä. Tulee sitten se pikkunyppy 100. Tarkasti vasen eri, ota siihen vähän pois, 151. Eli pikkunyppy 100 tässä. Vasen eri, tähän vähän pois sitten sisälle siihen. 151. Huomio, vasen loiva pidä ja oikein K. Yli oli 150, hyvä. Heka oli siinä. Vasen 300 ehkä. Mikä? Oikein eri 100. Ja tänne pois. Oikein eri 100. Nyppy oikein eri jatkuu. Oikein loiva 7. Vasen eri lopussa alas. Risteys lyhyt vasen K. Ahdas betoni. Ja oikein loiva 3. Vasen M yli 150. M yli. Pikkutiemut. Risteys vasen K pyöree. Ja oikein eri yli. 5. Vasen loiva 7. Oikein M. M. 5. Vasen M. Pirun pitkä pyöree. 2 osaa. 150. Oikein M. 150 pois. Ai hyvä. Nyppy 2. Oikein loiva 100. Vasen eri 100. Pikkunyppy 3. Oikein K pitkä. K pitkä 5. Vasen K. Oi. K aukee pirun pitkä. 100. Oikein loiva. Ja vasen helppo yli pienen 7. Sitten tulee paikka. Pikkunyppy 1. Vasen tiukka pitkä pois jo. Tiukka pitkä ja oikein M yli. 5. Oikein K pitkä. Hyvin meni. K pitkä tähän nyt notista. 100. Vasen loiva yli pienen 7. Vasen K pitkä pyöree. K pitkä pyöree. Ja oikein helppo. 100. Lyhyt vasen ja oikein eri kaiteet lopussa. Oikein eri. Eri kaiteet lopussa. 100. Oikein K ylös. K ylös 3. Vasen M. 150.
Nyppi vasen laita 3, oikee K. Kuulitko? Oikein K. 3, oikee K. 201, hyvä. Nyppy 7 alas vasen eri. Siitä 7 alas vasen eri. Ja nyppy oikee loiva pitkä. Kirraa M. Kirraa M. 7. Vittu kun se ui syvällä. Vasen M, loiva alku. Siitä lähtee M. Ja oikein helppo yli 150. Nyppy oikein eri. Ja 7, nyppy 7. Vasen eri 5. Oikein loiva pirun pitkä. Loiva. Loiva pirun pitkä. 100. Vasen helppo ja oikein eri. Eri on tämä jälkimmäinen 200. Oikein ja vasen helppo yli pienen 150. Sitten tulee paha. Nyppy oikein M pois. 150. Oikein K. Nyt kun meinaa ihan myöhään. 150. Vasen K. Aukee pitkä. 300. Panaa sinne. 300 ja suoran päässä. Vasen K yli. K yli 7. Oikee M. Kirraa vähän. M kirraa vähän. Ja vasen eri. 300. Oikee eri pitkä. 2 osaa. Odota. 300 oli tämä. Oikein eri pitkä 2 osaa. On aurinko paistaa, vähän voi katsoa pois. Siitä 200. Vasen helppo ja oikein loiva. 100 maali. Oi. Olikohan se eri?